Ö, tota, mä lähden, kuten mä sanoin yhdessä videossa, mä lähden lenkillä, niin mä lähden tänään jossain se mutta en ihan nyt heti. Mutta tota, mä lähden, tota, kun mä lähden kävellä, niin kuten mä sanoin, niin mä lähden keskustaan. Mä menen mun siskon liikkeeseen, kun mun on oma yritys, mun siskon kosmetologi kautta parturikampaaja. Niin mun äiti maksaa, kun mun tulee mukaan, niin, tai siis mä näen sitä siellä, niin mun siskon ja mun kulmat. Ja tota, sillä lailla, mutta se maksaa, mutta mun äiti maksaa sen mun puolesta, eli sillä lailla, mutta tota, joo, mä en oikein tiedä, mitä se kosmetologi tarkoittaa, mutta olen lukenut netistä vähän, mitä se tarkoittaa, mutta joo, mun sisko on kosmotologi kautta ja mä oon iloinen, kun mun kulmat värjätään.